Morjesta. Se olisi sitten Lihanuijan musiikkikokoelma osa 3. Tässä videolla voi taustalla kuulua vähän kissan ylimääräistä ääntä ja ehkä jopa meidän vauvan juttelua, mutta älkää antako se häiritä. Tällä videolla on luvassa vähän erilaisempia bändejä. Mennään jopa ehkä vähän sinne rockin ulkopuolelle tiettyjen bändien osalta. Mut sitten loppuvideosta on kyllä ihan heavy metal -meininkiä. Mutta katsotaan mitä tulemaan pitää. Tervetuloa, osa 3 starttaa tästä. Ensimmäisenä onkin aika tuore ostos itsellä ja kyseinen bändikin on nimeltä tuttu toki. Ja mitä radio soittaa hittibiisejä, Thin Lizzy. Levyllään Bad Reputation. Ostin kirpparilta eräästä pöydästä, oli euron kappale Thin Lizzyn CD:itä ja nappasin niistä sitten muutaman itselleni ihan oikeastaan niin kuin tutustuakseni bändiin. Bad Reputation, Thin Lizzyn Chinatown oli myös siinä pöydässä. Ja Thin Lizzyn Renegade. Jos teillä jollakin on bändistä joku mielipide tai näistä kolmesta levystä, niin kannattaa pistää kommentti alas, niin mistä kannattaisi lähteä tarpomaan näiden kolmen kanssa. Molly Hatchet, Lightning Strikes Twice on hard rock-vaikutteista countrya. Southern rock on oikeastaan se virallinen termi. Tää kyseinen bändi oikeastaan kiinnitti mun huomion hienon kansitaiteen takia ja lisäksi tämmönen Kiss-yhtäläisyys, sillä Hide Your Heart-biisi löytyy myös tältä levyltä, joka on siis tunnettu Heart in the Shade-levyltä Kissiltä, ja sen on myös Molly Hatchet nauhoittanut tälle levylle. Devil's Canyon on 90-luvun puolen välin Molly Hatchet-levy. Semmoista pitkiä, tunnelmallisia raitoja Southern Rock-henkeen. Tykkään kyllä. Silent Train of Heroes jatkaa samaa viitoittamaa tietä kuin tuo Devil's Canyon Molly Hatchetin tuotannossa. Ja sitten vielä yksi Molly Hatchetin levy, Kingdom of XEE, mikä se nyt sitten roomalaisittain onkaan. Suosittelen kyllä tutustumaan Molly Hatchettiin, jos esimerkiksi Lynyrd Skynyrd kolahtaa. Toi on asteen verran hevimpää kuin Lynyrd Skynyrd, mutta toimii. Herkestridge, Herkestridge, Mike Oldfieldin tämmönen instrumentaali levy on erittäin hyvä tämmönen tunnelmaltaan ja on itse käyttänyt tätä ainakin silloin iltasella, jos ei meinaa uni tulla silmään, niin laitan tämän soimaan. Tää on todella hyvä. Tykkään kyllä. Levyllä on 2 biisiä. Toisen pituus on rapeat 21 minuuttia ja toinen on vähän vajaa 19 minuuttia. Sitten vähän soundtrack-osastoa, elokuva soundtrack-levyjä. Ghostbusters soundtracki. Ghostbusters on oma suosikki ollut jo lapsesta asti komediasaralla, kauhukomediasaralla, ja pitäähän se soundtrack hyllystä löytyä. Prince Purple Rain, elokuvan soundtrack. Kyseinen herrahan lähti tuosta ja poistui keskuudestamme juuri vähän aika sitten, ja tässä on kyllä hyviä biisejä muutama. Kaikkien aikojen paras televisiosarja Twin Peaks. Angelo Badalamenti. Tykkään hänen sävellyksistään ja tämä on ehkä yksi parhaimmista soundtrack-albumeista. Suosittelen. Bändi nimeltä Fast Way. Kitaristi Motorheadista perusti bändin Fast Eddie Clark. Ja bändi teki sitten Trick or Treat-elokuvaan, 80-luvun kauhuleffaan, soundtrackin.
Tässä on kyseisen elokuvan soundtrack. Elokuvasta Trick or Treat ja bändi on Fast Way. Kasari heviä. Demonia-bändi teki tämmösen Dario Argenton tribuutin. Tässä on siis oikeas Goblin nimisen bändin biisejä, jotain Daemonia. Sitten esittää omina versioinaan. Dario Argentohan on tunnettu italialainen giallo-elokuvien ohjaaja ja tykkään niistä elokuvista, niistä musiikeista aina. Ja tää tuli kirpparilla vastaan ja oli pakko ottaa talteen joskus. Todella hyvä levy. Sitten siirrytään takaisin tommoseen vähän hevimpään ilmaisuun. Danzigin ensimmäinen soololevy. Erittäin hyvä levy, kovaa kavaa. Danzighan löi hynttyyt yhteen, nyt juuri tuli ilmoitus, että Misfits tekee paluun alkuperäisellä kokoonpanollaan Cherry Only ja Danzigia. Niin poispäin. Danzig 2 Lucifuge teki omasta mielestäni kaiken paremmin, mitä tuo ensimmäinen debyyttilevy. Tällä levyllä ei pahemmin huonoja raitoja löydy. Danzig on muutenkin omasta mielestäni ollut parempaa kuin Danzig Misfitsissä, että tykkään Danzigin soolotuotannosta enemmän. Danzig 3, How the Gods Kill, myös todella hyvä levy. Danzig 4, vähän rupes bändin kemiat hajoamaan tällä levyllä ja tää onkin viimeinen sen alkuperäisen Danzig kokoonpanon levyistä. Silti ihan kelpo levy, ei kyllä pärjää noille kolmelle ekalle, mutta kuuntelemisen arvoinen. Ja tästä ei klassikko paljon parane, Dio Holy Diver. Ei tarvitse sen enempää selvitellä. Hemmetin loistavaa heavy metallia. Dio on yksi parhaimmista, oli yksi parhaimmista vokalisteista kyllä ikinä. Jatkolevy The Last in Line on todella kova myös. Kuten myös Sacred Heart. Dream Evil. Pikkasen rupee taso tipahtailemaan, mutta kyllähän tämä levy silti on hyvä. Muun muassa tuo All the Fools Sailed Away on kyllä yksi hienoimmista biiseistä, mitä on heavy metallin saralla tehty. Lock Up the Wolves. Ja Magicka onkin sitten viimeinen Dio-levy, mikä multa valitettavasti löytyy. Pitäisi lopukki kyllä hoitaa hyllyyn. Amerikkalaista heavy metallia sieltä kovimmasta päästä. Manowar, Battle Hymns, tosi kova levy. Itse tykkään kyllä Manowarista ja voin sen kyllä ihan rehellisesti myöntää, varsinkin nämä ensimmäiset muutama eka albumi, niin on kyllä todella kovaa kamaa. Into Glory Ride jatkaa samalla hyvällä tiellä Battle Hymnsin ohella. Hail to England on ehkä paras Manowar-levy omasta mielestäni, varsinkin näistä 80-luvun tuotoksista. Sign of the Hammer. Fighting the World, joka on ehkä huonoin Manowar-albumi. Toki kansi on hieno. Vähän on pöllitty Destroyerin kantta, mutta eipä tuo menoa haittaa. Kings of Metal on varmasti se Manowarin tunnetuin levy ja kyllähän se ihan hyvä levy onkin. Tosin vähän ehkä liikaa tullut sitä
kuunneltua. Kulunut vähän puhki ehkä. Triumph of Steel. Tosi kova levy. Suosittelen kyllä hankkimaan. Louder Than Hell. Nimensä veroisesti tosi kova levy. Ei voi mennä vikaa. Warriors of the World sisältää Suomen lipun levyn kannessa, mikä on aina hyvä juttu, mutta itse levy ei kauhean kova ole. Toki sieltä löytyy muutama helmi seasta, mutta kokonaisuus ei. Täysin vakuuta. Vähän saman henkistä meininkiä. Virgin Steel, Age of Consent. Jäänyt vähän liian vähälle kuuntelulle, mutta ihan varmasti kelpo menoa. Virgin Steelin tämmönen kokoelmasetti. Muita studiolevyjä ei ole kuin tuo, mikä näytin äsken. Pysytään Amerikassa. Sirit Ungolla. King of the Dead. Tää on semmoista 80-luvun puolen välin heavy metal, ehkä jopa vähän doom metal meininkiä. Hemmetin hienot kannet ja laulajalla on vähän persoonallinen laulu ääni, mutta jos siihen tottuu, niin suosittelen kyllä bändiin tutustumaan. Sirit Ungolla. One Foot in Hell, saman bändin äskeistä seuraava levy. Ei ihan niin hyvä levy kuin tuo edellinen, mutta hyvä silti tämäkin, kyllä. Riot. Pysytään jenkeissä heavy metal meiningissä. Thunder Steel. Erittäin vanha bändi, 70-luvun lopulta ollut jo kasassa, niin taisi tuo edellinen Sirit Ungolkin olla, mutta minulta ei nyt Riotilta löydy kauhean monta levyä vielä. Tutustumisen arvoista meininkiä kyllä suosittelen kyllä ihan lämmöllä. Mennään jopa välillä vähän semmoisessa speed metal meiningeissä tuolla levyllä. Army of One on sitten tuorempi Riotin levy. Suosittelen tätäkin, tosi hyvä. Metal Church. Blessing in Disguise. Pitäisi tähänkin tutustua jälleen ja pyöräyttää uudestaan. Viime kerrasta on aikaa. Muistaakseni on kyllä hyvä levy. Ja juuri ostin tämän Metal Churchin uusimman, tuoreimman levyn. XE. Ensi kuuntelu on tehty ja vaikutti kyllä, yllätti positiivisesti. Toi on toi vanha laulaja palannut takaisin tälle levylle. Metal Church. Queensryche. Ensimmäinen heidän tuotoksensa. Tämähän periaatteessa voisi ainakin väittää, että yksi ensimmäisistä tämmöisistä power metal -levyistä, mutta ei tää nyt ihan puhdasta poweria kuitenkaan oo. Ainut myös Queensrychen levy, mikä mulla hyllyssä on tällä hetkellä. Queen of the Reichhan on kyllä ihan klassikko biisi. Musavideo kannattaa tsekata, on aika kova. Methods of Madness. Obsession. Lisää jenkki heavy metallia 80-luvun puolelta. Levyn kansi on kyllä aika korni, mutta sisältö on ihan toimivaa. Sanctuary in Refuge Denied on Dave Mustainen tuottama levy 80-luvun lopusta. Vähän tämmöstä, ei ihan speediä eikä trashia, että enemmänkin kääntyy kuitenkin sinne ihan heavy metal -puolelle. Pari kertaa pyöräyttänyt läpi. Ihan klassikko kamaahan tämä. Iced Earth. Night of the Storm Rider. Tämä on melkeinpä ainoita Iced Earth-levyjä, mistä tykkään. Sori vaan. Jotenkin tämä bändi ei ole ihan täysin mua vakuuttanut. Toki bändillä on suuri fanipohja ja ymmärrän kyllä siis, että miksi bändistä tykätään, mutta
The Dark Saga on heidän toinen lättyynsä, mikä multa löytyy hyllystä. Tämähän vissiin tuohon Spawn-sarjakuvaan perustuu tää levyn tarina. Sitten hypätäänkin tämmöiseen New Wave of Heavy Metal -kategoriaan. Nämä on oikeastaan tämmöisiä hyvinkin tuoreita bändejä. Kaikki, mitä nyt tässä nyt seuraavaksi muutama levy tulee, on Kanadasta ja Briteistä ja jopa Suomesta. On vähän eri tyylejä. On heavy metallia, speed metallia, on vähän tämmöistä New Wave of British Heavy Metal -henkistä metallia. Katsotaan. Ensimmäisenä on Attic, The Invocation. Hyvin tämmöistä Merciful Fate / King Diamond -henkistä meininkiä. Laulaja kyllä kuulostaa hyvin paljon kunkulta ja biisit ei ole ihan niin vahvoja kuin Merciful Fateillä, mutta tutustumisen arvoinen levy kyllä. Ei kopioida, mutta vaikutteet ovat vahvat. Skullfist Chasing the Dream, kanadalainen bändi. Tosi hyvä levy, ehkä yksi, mitä tässä viime aikoina on tullut kuunneltua paljon, niin yksi parhaimmista tämmöistä Judas Priest-meininkiä, hyvin perinteistä heavy metallia. On siellä vähän semmoista kasari-heavy-vaikutteisuuttakin mukana, mutta kova lätty. White Wizard, Over the Top. Vähän saman genren tyyppistä kuin tuo Skullfisti. Flying Tigers, White Wizard. Barbed Wire Metal, Elm Street. Jenkkibändi, speed metal -tyyppistä mäiskettä. Hieno. Hyviä biisejä levyllä. Ranger, suomalaista speed metalia, Where Evil Dwells. Itselle kolahti kyllä tää. Tää on hyvin semmoista 80-luvun henkistä alkukantaista speed metallia. Tosi hyvä. Battle Beast. Tykkään kovasti Battle Beastistä. Olen muutaman kerran nähnyt bändin livenäkin. No ainakin 2 kertaa. Ja tää levy kyllä soi tosi paljon kun silloin kun tämän uutena ostin. Ja eksyy kyllä soittimeen vielä nykyäänkin kiitettävän paljon. Unholy Savior jatkaa edellisen levy viitoittamalla tiellä. Mutta se Battle Beastin eka levy puuttuu. Ei ihan niin hyvä kuin toi kakkoslevy, tää Unholy Savior, mutta kyllähän tääkin on hyvä levy. Amulet, The First. Kansitara mainostaa, että perinteistä New Wave of British Heavy Metallia, tai sen henkistä, mutta tää on siis ihan uusi bändi. Mennään siis Maidenin, Priestin, Angel Witchin viitoittamalla tiellä. Soundit on kyllä hyvin alkukantaiset, että ihan kuin suoraan 80-luvun taitteesta. Hypätään jenkkeihin. Tämähän kaveri oli tuttu yhdestä suuresta bändistä ja menetti sitten paikkaansa yhdelle toiselle suurelle laulajalle, jota tuossa jo aiemmin hänen levynsä esittelinkin. Tämä kekä on Ozzy Osbourne. Ei esittelyä kaipaa. Blizzard of Oz on Ozzy Osbournen, no väittäisin, että paras levy. Ensimmäinen soul-levy. Tosi kova. Diary of Madman puuttuu CD-nä vieläkin. Harmillisesti nämä on vielä näitä remasteroituja versioita, missä ilmeisesti bassoraitoja on vähän rukattu uuteen muotoon. Park of the Moon löytyy. Jake Ilin ensimmäinen levy Osin kanssa. Toki Randy Rhoads oli parempi kitaristi, mutta eihän Jake Leessäkään vikaa ole. Ultimate Sin, jossa Osi yritti tehdä tämmöistä tukkaheviä enemmänkin. Silti hyvä levy. Shut in the Dark löytyy tuolta levyltä. No Rest for the Wicked.
toka suosikki, niin Jack Wildin ekalevy Osin kanssa ja mun toka lemppari Osin tuotannosta. Kiilaa siis Blizzard of Osin jälkeen kakkoseksi. No More Tears. Viimeisin Osin levy, mikä löytyy, on Osmosis. Mielestäni Osin, mitä on kuullut, niin noin tuoremmat soolot nyt ei ihan kauhean vahvoja ole, että tää on viimeisin, mikä muuta löytyy. Sitten, oikeastaan voisimme tämän jakson jättää tähän, koska seuraavassa osassa hypätään vähän ajassa 80-luvulta, ainakin osittain 70-luvun puolelle. Ja palataan kuitenkin takaisin 80-luvulle. Mutta tämä video keskittyy tämmöiseen amerikkalaiseen ilmaisuun hyvin vahvasti eri muodoissaan, joten toivottavasti piditte videosta ja saitte ihan mukavasti ehkä jopa vinkkejä bändeihin ja näin edelleen. Mutta lihanuja kiittää ja kuittaa. Palataan. Stay heavy.